Hyvää iltaa. Tuossa koettelin vähän tuolla. Vertikaalin jikin. Ei tullut mieltä. Huomenna minä lähden sitten sinne samman paikkaan, missä minä olin edellisellä kerralla viime videossa, kalastusvideossa. Lähdemme sinne koittamaan uudestaan. Tästähän minä siinä kun ohi kerran tulin, niin ohimennen puolin vaan tuo jikin pohja, niin iski kuhaa kiinni. Kyllä tässä pyörii. Mutta se on semmonen homma tapahtunut, että satanut niin paljon vettä, niin vesi on noussut tässä joessa aika paljon. Se on jotenkin vaikuttanut tuon kuhan syöntiin tässä ainakin. Ja samoin tuossa minun rannassa. Koetella sitten sitä. Siellä ainakin on hyvällä otilla, siellä missä minä viimeksi kävin. Siellä samalla koetella huone sitten haukkia ja näin pois päin. On oikein nätti tämmönen ilmi, ilta ilmi. Aarinko sitä porottaa ja kylläpä sitä passoa tässä olla. Sielu lepää. Siellähän on tosiaan niin virvelin arvonnossa, niin kaikilla on mennyt vapaa poika. On se jännä, kun yhtä äkkiä on kaikilla mennyt vapaa poika. Kyllä minä olisin sen voinut vielä uskoa, että yhdellä tai kahdella, mutta kun joka toisella on melkein. Vapaa mennyt poikki, niin ei se nyt kovin uskottavaa ole. No, sattuuhan näin. Aatelikki, kun sovellaan tässä, niin tämä venne kyyvissä on tuhansia ihmisiä. Te olette kyydissä kaikki. Kaikki siellä. Te olette vittu kyydissä. Tämän veneen. Justissa siellä. Veneen päässä. Eikä olekin uskomaton. Se mittani. Niin sovellaan kotiin ja katsotte sitä huomenna tuolta sijaan seuraava kalastusjaksoa linjalla. Näin poispäin. Ensi viikkohan sitten on tuohan käätty, niin Deeperin kaikuluotanto ja se haakisetti tullaa mulle ja niitä testailemaan ja tutkailemaan ja viehetestiäkin olisi monenlaista tuossa vielä. Kyllä tässä puuhaa riittää. Mutta ei mitään. Sitten otetaan tästä, sitten kun sitten kun minä tein sen kysymysvastausvideon, niin otetaan sitten tästä vennestä käsistä. Ei me sitä tehdä missään sisällä. Neljän seinän sisällä. Me voimme tehdä sen ulkona, raittissa ilmassa, veneessä. Antaa mihin muitten tehdä siellä valkoisessa huoneessa neljän seinän sisällä, missä kaikki on niin täydellistä.
Pariponista irtoaa palkinto ja on tehty neljän seinän sisällä videoita. Mutta minun videolla ei tarvi neljän seinän katsella, kun voitte katsella tämmösiä kauniita kesäisiä maisemia. Maalaismaisemia veden äärellä. Eikä olekin uskomatonta tämäkin. Mutta joo. Ruvetaan nyt lopettelemaan. Vittu kun ei. No voi vittu kun ei tullut se kännykkä mukaan. Minä olisin sillä kännykällä niin panon sovelluksen kautta tuon kameransa, mutta nyt minä joku vittu tulemaan siinä. Minä joku oikeasti nousemaan tässä ja tulemaan sammuttamaan sen pienen neljän. Vittua, tämä menee puskaan. Hei hei.